Eikä me tehdään sen kahvin, me joku heittämässä vaan pois suoraan. Me ei voinut juosta ollenkaan. Vittu rakkeita saattaa vai mitä? Ai vittu. Tuolla hyvä ettei teltat lennyt tuolla. Oi vittu. Ai vittu minkä näköistä tuolla on. Niin on. Ota videokuva. Joo me otaan. Hyvä soittaa joku kandilla. Niin. Ei vittu mites Ihan väliä. En mä vittu nähdä ikinä mitään tämmöstä vittu. Ei saa! Vittu tänne Kato nyt saatana. Ihan vittu käsistä. tänne tulee vittu mitä trompeja vaan. Niin. Vittu tänne tulee vettä. Niin tulee vettä. Ei perkele minun hootti on ihan. Vittu arvot. Vittu miten